Terve, minä olen Asko ja tervetuloa Lökö-Verkkaritallin niin sanotun how-to-jakson pariin. Eli katsotaan vähän tarkemmalla tasolla, miten jokin asia tapahtuu. Ja tällä kertaa me koitetaan laittaa MK4-ratti MK3 Golfiin. Ihan ensimmäisenä on raha vaihtunut luultavasti omistajaa. Me ollaan käyty joko postissa tai ihan paikan päällä ja me ollaan hommattu MK4-ratti. Tämä oli 3PG Passatista, mutta minun käsityksen mukaan ihan täysin sama tuote. Ja mitä luultavammin, kun me budjettimielellä näitä hommia tehdään, niin se ratti ei ole missään priimakunnossa, kuten tämäkin. Täältä on lähtenyt vähän nahasta värjäytymät. Ihan hirveitä reikiä tässä ei ole. Mutta muutamia naarmuja ja sen semmoista. Eli ensimmäisenähän meidän pitää alkaa kunnostaa tämä ratin nahka. No niin, laitaanpa ratti sinne ja katsotaan mitä me tarvitaan tuohon nahkan kunnostamiseen. Eli remonttiolutta. No se nyt ei ole niin kauhan tärkeää tässä, ilman sitäkin pärjää. Mutta mulla on Kingin bensiin jäänestöainetta, mikä on isopropanoli 2, eli periaatteessa alkoholia. Vahvasti denatoroitua semmoista. Sitten on Lidlin kynsilakan poistoainetta, joka on asetonivapaata, nimenomaan asetonivapaata. Asetonia ei kannata käyttää, se on liian ärjyä. Sitten on muutamaa täyteainetta, tällaista heavy filleriä, millä pystyy täyttämään suuremmat kolot. Tuossa ratissa nyt ei ollut mitään niin kauheita isoja koloja, niin luultavasti me ei tarvita tuota, mutta me on varannut sitä kuitenkin. Sitten on tämmöistä perustahnaa, millä pystyy noita ihan tämmöisiä naarmuja vaan täyttelemään. Ja mustaa on väriltään se. Sitten meillä on mustaa nahkan värjäysainetta ja pinta-ainetta, eli mikä suojaa nahkaa, kahtaa eri laatua, eli satiinia ja sitten on kiiltävää. Luultavasti tuun laittaa tuota kiiltävää, en tiedä, mutta minä nyt on varannut kuitenkin molempia. Täytyy nyt katsoa kumpi miellyttää silmää sitten enää. Sitten meillä on ehkä tärkein laite, eli hengitysmaski, suoja. Kun tämän aineen kanssa ollaan tekemisissä, niin suosittelen käyttämään. On sen verran väkevää ainetta, että silmiä kirvelee, kun tuon kanssa tässä värkkäilee. Ja varsinkin, jos enempi pintoja puhistaa ja sisätiloissa kun tehdään, niin täälläkään ei niin hirveästi tuuletusta ole, että se mihinkään menisi. Mutta sitten meillä on vähän pumpulia, karhunkieltä, vähän rättejä, millä pystytään puhistamaan tuota nahkaa, ja hanskat, jotka on myös melko tärkeät, jos haluaa, että kädet ei ole aivan kuivat tämän toiminnan jälkeen. Mutta ei siinä, aletaan katselemaan miten tämä homma toimii. No niin, ja ensimmäisenä me laitetaan hanskat kätteen sitä varten, että kun me aukaistaan tuo oluttölkki, niin siitä lähtevät roiskeet ei sotke meidän käsiä. No ei vaan, nämä hanskat kätteet ettei sotketa käsiä tuohon mustaan, mikä irtoaa tuosta ratista. Mutta ensimmäisenä nyt kuitenkin aukaistaan tämä oluttölkki. Otetaan pienet hörvyt ja sitten aletaan. Eli ensimmäisenä tätä kynsilakan poistoainetta. On tuosta vähän pumpulia ja pannaan pumpuliin sitä ja pannaan tuohon väliin. Tietenkin mä voin ottaa tästä tämä keskiö pois ja sitä me tässä tarttaa. Eikä näitä johtoja, mitkä tuli mukana. Pannaan tosta vähän ainetta. Sitten toimii se näköjään. Noin. Mä tuonne keskelle se jotenkin. Tietenkin tähän olisi voinut laittaa tuon maskin päähän, mutta tuntuu vähän siltä, että tästä ei tule näköjään. Aukaistaan kokonaan. Sitten vaan käydään tällä karhunkielellä nätisti läpi tämä. Hierotaan. Ja nyt en ensiksi tätä puhistanut millään
systeemillä. Minä nyt olen yleensä sen vetänyt. Penkit minä vein tuolla ennen tätä hommaa, mutta katsotaan nyt. Tässä nyt on varmaan käsistä olevaa rasvaa hirveästi, mutta ei se, kai se tämäkin poistaa sen rasvan nyt sitten. Vähän kautta tämän läpi vaan kevyesti hierotaan tällä. Saadaan tuo pinta rikki. Siinä on se tavallaan se nykyinen suoja-aine olemassa, eli tämä lakkasysteemi, niin se pitää saada nyt pois tästä ensiksi joka paikasta, että se uusi maali tai tuo mikä, miksi nyt sanotaan, että se pääsee tunkeutumaan tuonne nahan sisälle. Tulee tasainen. No niin, eiköhän se ala oleva. Se on hyvä, pannaan tuo pois, se haisee niin pahalle. Sitten seuraavaksi me otetaan rätti ja pyyhitään vielä kerran tällä pelkällä rätillä. Eli saadaan pois siitä se aine. Sitten aletaan pyyhkimään tällä aineella. Sama homma. Ja sen jälkeen me ollaan periaatteessa siinä vaiheessa, että annetaan sen kuivaa jonkun aikaa ja voidaan alkaa laittaa väriä. Eli otetaan tosta nyt rättiä vähän sen valkoista vanhaa, lasten vanhoja sukkahousuja. Tosta noin. Tätä ja kastellaan, ei näköjään taas toimi tuo. Pyyhkästään. Sitten pitäisi alkaa lähteä tätä mustaa väriä ratista irti tai ylipäätään sitä nahasta irti. Samalla kun me tämä tehdään, niin tästähän pitäisi lähteä nyt kaikki sitten se rasva ja systeemi pois. Noin, vähän pylkästään tuosta, niin saadaan tosta kaikki pölyt pois. Jäi. No siihen. Nyt se näyttää jo semmoselta, tietysti nyt sanois. On vähän huono valaistus tässä, mutta tämä näyttää jo tämmöseltä kohtuu matalta. Täällä nyt on vähän vielä kiillottu. Me otetaan sieltäkin nyt vielä pyyhkästään pois, että saadaan kaikki mahdolliset systeemit pois. Tarkastetaan vähän, että ollaan saatu kaikki pois. Pitääkö vielä käydä tuolla karhunkielellä läpi. Tää vähän vaikuttaa, että tuolta pitäisi vielä pikkusen pyyhkiä. Tässä oli vielä näköjään ainettakin järjellä. Se oli käytännössä siinä se ensimmäinen vaihe, mikä tässä on tehtävä. Pannaan pullot kiinni ja rätit roskiin ja pumpulit roskiin, niin ei sitten jää haisemaan aivan hirveästi. Otetaan tässä vähän paremmassa valossa. Tämän ratin pitäisi näyttää tämmöiseltä suunnilleen joka paikasta. Eli tuommoinen mattapinta ja vähän semmoinen harmahtava pinta. Tässä nyt on pari paikkaa mulla jäi vielä. Täytyy tarkkoa tuossa esimerkiksi. Ja tuolla kanssa. Täältä oli vielä vähän jäänyt. Tuolta ja tuolta ja tuolta. Mä sinne vaan tuolla ja päästään äkäisesti läpi. Sen jälkeen me siirrytään siihen, että me aletaan tällä nyt seuraavaksi Kingin bensiinijäännöstöaine, eli tämä oli sitä alkoholia, niin pyyhkimään vaan tästä käytännössä rasvat nyt pois sitten. Tätä saa käyttää ihan reilusti. Mahdollisimman tarkasti vaan pyyhitään. Täältä nyt on vähän tuntuu, että täällä on pikkusen varmaan enämpi kulumaan ja tuolta lähti niin tavallaan paremmin täältä yläreunasta tuo maalikin pois, mutta sillä nyt ei ole käytännössä tässä vaiheessa mitään merkitystä. Maskia ei näköjään tarvitse. Vähän on semmonen pieni katku täällä, mutta hyvin pieni verrattuna siihen, mitä
esimerkiksi jos penkkejä alkaa värjäilemään. Siinä vaiheessa on käytännössä pakko pitää tuota maskia päässä. Ainakin minun tapauksessa oli. Yritetään vielä kerran ja katsotaan lähteekö sitä kuinka paljon. Sitä ei paljon enää lähde oikeastaan mitään. Se alkaa olemaan siinä. Oikein hyvä. Se on siinä. Siitä ei hirveästi enää lähtenyt tuota väriä pois. Ja olen nyt tyytyväinen tähän vaiheeseen ja pannaan kiinni. Se oli käytännössä vaihe 2. Ja nyt tässä vaiheessa pidetään sitten pieni tauko. Otetaan vaikka se olut, mikä meillä oli tuossa, juodaan se loppuun. Kuunnellaan vähän musiikkia. Ja annetaan kaikkien noiden aineiden, mitä äsken tähän rattiin tungettiin ja puhistettiin, niin haihtua pois. Sitten jatketaan, varmaan pian semmoisen 15 minuuttia taukoa ja sen jälkeen jatketaan tätä hommaa sitten. No niin, ja sitten siihen värjäysosioon. Ja ensimmäisenä me aukaistaan olut. Ja maistellaan vähän sen ja laitetaan värjäilemään. Mulla on tässä tämmönen vanha, millä me on noita penkkejä värjännyt. Sen ensimmäisen kerroksen. Penkeissä me tein sillä, että me vein tällä sutilla 1 kerroksen ja sitten muistaakseni 2 kerrosta ruiskulla väriä siihen pintaan. Mutta tämä ratti nyt tehdään pelkästään tällä. Eli tätä nyt on pitänyt sekoittaa hyvin ja meillä nyt on siinä sen 15 minuuttia suunnilleen tässä nyt on mennyt. Me on tätä nyt sitä välissä sekoittanut ja tämä pitäisi alkaa olleen suht koht sekaisin jo. Heilutetaan vielä viimeiset. Että se on varmasti sekaisin ja sitten aletaan painelemaan tuo väri tuohon rattiin. Ihan vaan. Kaetaan väriä ja aletaan värjäämään. Ja nyt ensiksi laitan tähän sitä väriä, koska tästä se oli eniten kulunut tältä yläosasta. Se sitten immeistä niin tulee vielä takaisin sitten siihen kohtaan, kun me saadaan koko ratin käytyä läpi. Vielä nyt tällä ensimmäisellä kerroksella, tai siis ensimmäisellä kierroksella. Aika hyvin immeitä väriä. Tässä on tämmöisiä kohtia, mitkä on kulunut, niin niihin sitten vähän enäämpi tuputtaa sitä väriä. Niin tulisi mahdollisimman tasainen tästä väristä. Niin minä sanoisin, että se oli nyt se ensimmäinen kerta. Ja sitten me otetaan taas 15 minuuttia ja annetaan tuon värin nyt tuossa kuivaa. Elikkä meillä on hyvä aikaa taas nauttia tässä olutta. Semmoinen 15 minuuttia. Ja sen jälkeen palataan taas tähän värjäyshommaan. No niin, käypä sitten taas paremmassa valossa katselemassa, miltä se näyttää ensimmäisen värjäyksen jälkeen. Niin tässä nyt näkyy tuommoisia raitoja tuosta sutilla vedosta, tai mikä tuo nyt on tuo sienellä veosta. Ja pitää nyt kokeilla jotenkin vähän pyöritellä sitä sientä enää, että sinne ei jäisi noita raitoja. Ja sen takia se just tavallaan tehdään nyt sillä ruiskulla sitten se seuraavat 2-3 kerrosta, jos haluaisi tehdä. Tuolla itse asiassa on näköjään tuommoinen. Tuossa on lovi. Ja siihen olisi hyvä nyt laittaa sitä tahanaa. Niin se saisi tuonkin pois, mutta pitää hieman mennä tällä. Se tahanan kuivaa niin kauan aikaa, että se olisi periaatteessa pitänyt tehdä jo. Muuten tämä näyttää ihan ok tämä ratti. Täällä nyt on vähän vielä, joutuu laittaa väriä aika reilusti lisää. On imenyt kohtuu reilusti, koska täältä on kulunut tuo väri kokonaan pois. Mutta joo, semmoista näyttää ensimmäisen värjäyksen jälkeen ja sitten aletaan laittaa seuraavaa kerrosta. No niin, ja sitten laitetaan lisää väriä ja tehdään tämä nyt niin kauan aikaa kunnes, tai niin monta kerrosta kunnes me ollaan tyytyväisiä siihen, että on tasainen tuo väri. Niin se nyt ei sen kummempaa juttua ole.
No niin, toinen kerros on laitettu ja sen jälkeen laitetaan varmaan vielä 3. kerros ja laitetaan vielä varmaan 4. kerros tänne ylös. Mutta käytännössä tämä vaihe on joka kerta sama. Eli kunnes ollaan tyytyväisiä siihen, että väri on tasainen joka puolelta, niin sen jälkeen voi alkaa laittaa sitten tuota pinta-ainetta. Seuraava päivä, ja tämä on kuivunut semmosen varmaan 12 tuntia vähän reilun. Ja nyt me ajattelin alkaa laittaa siihen tuon pinnan päälle. Eli me laitan nyt kuitenkin tätä satiinia siihen. Se tulee ehkä hienomman näköinen. En tiedä, sitten sehän kiillottuu kuitenkin siinä vaiheessa, kun sitä aletaan käyttää. Niin. Mutta mennään nyt tällä. Tämä yrittää kanssa sekoittaa nyt hyvin. Tämä on muutama. On kohta vuoden päivät seisonut tämä aine. Niin sekoitetaan kunnolla, että se on sitten sekaisin. Ja sama proseduuri, eli kerros 15 minuuttia antaa suunnilleen kuivaa ja laitetaan uusi kerros. Niin nyt laitan varmaan 3 kerrosta tätä pinta-ainetta tähän. No niin, se oli siinä se ensimmäinen kerta ja sitten laitetaan vielä 3 kertaa, tai siis 2 kertaa vielä lisää ja luultavasti se on siinä. Katsotaan nyt minkälainen pinta tulee ja voi olla, että joutuu laittaa jopa 4. kerran. Mitä enää tuota ainetta laitetaan, niin sitä kestävämpi pinta siihen tulee sitten. Mulla oli nyt tuon golfin alkuperäisen ratin käsitteli jo kerran, tai siis kävin läpi sen sillä äkäisesti, niin nyt siitä on jo kulunut se pinta pois, eli käytännössä pitäisi laittaa varmaan enemmän. Minä panin muistaakseni vaan 2 kerrosta tuota pinta-ainetta siihen. Mutta nyt annetaan kuivua sen 15 minuuttia ja sen jälkeen laitetaan taas uusi kerta. Sen jälkeen tämä on käytännössä valmis tämä juttu. Eli nyt tämä, kun on laitettu pinta tuohon, niin sen jälkeen annetaan kuivaa semmoisen 7 päivää vähintään, että ennen kuin sitä aletaan tavallaan käyttää kunnolla. Päivän jälkeen se on jo siinä kunnossa, että sitä pystyy periaatteessa käyttämään tuota rattia. Siinä oli käytännössä osa 1 tästä ratin laittamisesta, eli kunnostettiin tuo ratin nahka ja laitettiin se ratti siihen kuntoon, että sen kehtaa laittaa tuonne autoon. Ja sitten seuraavassa osassa katsellaan, mitä muutoksia se vaatii tuo ratti, että se saa mahtumaan tuohon 3-koppasen vanhan ratin tilalle. Mutta ei siinä, tältä kertaa morjens.